Kärpät ei viime kaudella osallistunut CHL:ään, mutta liigassa seura juhli mestaruutta. Ja millä tavalla? Päävalmentaja Mikko Manner esikuntineen toi suomalaiseen lätkään aivan uuden pelitavan. Millä mielin Kärpät lähtee nyt pelaamaan CHL:ää? No meidän tilanteessa mun mielestä tämä on tosi positiivinen asia, että CHL ensinnäkin nykypäivänä sun pitää edelliskausi urheilullisesti pystyä pelaamaan sillä tasolla, että sä ansaitset paikan sinne. Voiko niin päin kääntää, että viime kauden alussa siitä olisi ollut myös jotain hyötyä, että oli kuitenkin uusi pelitapa siinä valmisteilla, että ette osallistunut CHL? Niin, kyllä varmasti oli hyötyä, että meille coacheille ja tietysti joukkueille, että ei heti mitattu sitä tuloksen arvoa, vaan pystyttiin keskittymään vielä aidommin siihen niin kuin hetkeen ja sen pelaamisen kehittämiseen. Jos mä väitän, että CHL-pelit ei välttämättä auta suomalaisia joukkueita sikäli, että informaatio siitä oman joukkueen pelitavan toimivuudesta ei välttämättä siksi lisäänny, että liigassa kuitenkin pelataan vähän erilaista lätkää. Miten tätä väitettä kommentoit? No mä oon eri mieltä siitä, että kyllä mun mielestä tää on niinku ihan loistava rikkaus. Et ensinnäkin jääkiekkomaailma on kaventunut paljon, sen on näyttänyt viimeiset arvokisat, että tulee erilaisia tuloksia, yllättäviä tuloksia. Keskisuuret voittaa isoja, pienet haastaa keskisuuria. Ja vain ja ainoastaan pelaamalla tämmöisiä pelejä, kansainvälisiä pelejä, menemällä vieraskentälle vähän outoihin olosuhteisiin, turvallisuuden tunne pois. Kaukalot ei olekaan välttämättä näitä tämmöisiä turvakaukaloja kotoisia, niin se vie pelaajia, valmentajia, joukkuetta eteenpäin. Ja loppujen lopuksi sun pitää pystyä pelaamaan systeemiä kuin systeemiä. Kehittämäsi Kärpät Kanada lätkä. Sen yksi keskeisiä elementtejä on joukkueen ilmapiirin valmentaminen. Mitä se tarkoittaa käytännössä? Jos katsotaan peliä oikein kurinalaisesta näkökulmasta, niin mehän koetaan se niin, että kiekkoja ei saisi vaikka menetellä siniviivalla tai pakit ei saisi olla siellä hyökkäyksen kärjessä. Tämmöisiä oppittuja malleja meillä paljon jääkiekossa, varsinkin Suomessa on, niin ne mallithan kaatuu siinä ja silloin valmentajana meidän on tehtävä niin kuin antaa lupa siihen epäonnistumiseen ja se lähtee arjen tästä harjoittelusta ja kaikki tähtää vain ja ainoastaan siihen, että meillä olisi hyvä olla. Et puhuttiin paljon pehmeistä arvoista ja semmoista usko ihmisen hyvyyteen, niin niihin se pelifilosofia tietyllä tavalla myöskin nojaa ja sen takia niin kuin mun tehtävä on valmentajana katsoa, että mä pidän pääni kylmänä silloin, kun niitä epäonnistumisia tulee, koska tämä pelaaminen, tämä harkittu kaos niitä tuo. Myös Kärppien seurajohdossa CHL nähdään myönteisesti koko suomalaisen jääkiekkoilun kannalta. No se, että pelaajat saa kansainvälisiä pelejä ja tietyllä tavalla seurat näkee erilaisia ympäristöjä tuolla Keski-Euroopassa ja vähän Itä-Euroopassakin, kun se on sinnekin päin levennyt. Että kyllä mä näen, että se on niin kuin rikkaus suomalaiseen kiekkoon, että CHL pelataan. Me ollaan silloin aikanaan jo European Trophyissa ja Nordic Trophyissa oltu mukana ja oltiin perustajäsenä CHL:ssä ja meillä on sieltä historiaa, että on kolmesti oltu finaalissa ja aina se häviävä osapuoli ja ollaan aina satsattu tähän eurooppalaiseen jääkiekkoon ja pidetään CHL todella korkeassa arvossa meillä, että tulevaan kautenkin niin se on meille erittäin tärkeä sarja. Ja no jos valta olisi sinulla, mitä olisi jotain kehitettävää tämän hetken CHL:ssä? No ehkä unelma semmoinen, että joko KHL tai NHL mestari sitten jossain vaiheessa, jos aikataulut antaa myöten, niin kohtaisi sitten CHL mestarin. Kärppien suhtautuminen CHL on selvästi myönteinen. Päävalmentaja Mander näkee CHL mahdollisuutena kehittää paitsi oman joukkueen pelaamista myös hyvänä pelillisenä haasteena koko suomalaiselle jääkiekkoilulle. Urheilujohtaja Harri Aho kiinnittää Kärpät historian kautta CHL:ään ja katsoo jo kauemmaksi, josko jonakin päivänä jopa CHL ja NHL mestarit kohtaisivat.